Termina sacando Ashlyn Rodas, el remate a portería, la pelota en el horizontal, el remate al arco, gol de Moreno. Here's the chance inside the header, goal! Plenty of time to make this decision. Pereira making the run, Brathwaite saves, cannot save the second. It is a resounding brace for Jaime Moreno. Moreno loistavasti haistaa tämän tilanteen, ohittaa Marttisen Moreno! Mikä show! Jaime Moreno eri... Jaksolla hakaa vastaan nyt äskeisessä tilanteessa! Oli vielä maalivahti Eetu Huutanen parempi, mutta nyt tulee... Tikkanen keskustaa, Moreno. Siirto eteenpäin, Karjalainen, Moreno, vasuri vapaana ja se on ylänurkassa, kauniisti pelattu paikka ja tämä ottelu noudattaa tismalleen. Ei soi tässä vaiheessa Reitalan Pilli ja nyt sitten pääsee Jaime Moreno! Pystyttämään pallon! Oulukainen vastahyökkäys kyllä sitten kovin vähissä nyt sitten, kun pääsen sanomasta, että erikoistilanteet Oulu on puolustanut hyvin, niin pistetään. Karjalainen Kaske, Moreno, nyt on kaunis maali! Huikeasti rakennettu häkki kyllä nyt se kotijoukkueelta! Vanuksen täällä vasemmalla Pappati on siellä keskellä, siellä on muitakin ukkoja! Ja näin se löytää Jaime Morenon! Pati. Jaime Moreno onnistuu maalin teossa ja näin SJK johtaa peliä 4-1 ja SJK on tekemään. Pilo saa tästä keskityspaikan, nosto takatolppaa kohti ja siinä on loistopaikka, joka ei myöskään jää Jaime Morenolta. Nousu vasemmalta, keskitys tulee maalille, tässä on seuraava paikka ja nyt iskee Jaime Moreno, SJK 1-0 johtoon. Keksi Paananen, viereen siirto, siitä laukaus, Lepola torjuu irtopallo peliä, SJK uudestaan johtoon. Ja onko se Jaime Moreno, joka siellä on maalin tekijänä? Sieltä tulee keskitys ja hyvän näköinen, Kelvin vielä jatkaa keskelle ja sieltä tulee SJK tasoitus ihan viime hetkellä. Murilo keskittää maalin edustalle ja Jaime Moreno on niillä sijoilla, missä maalintekijä nyt pitääkin olla. Ja näin. Från Radetski var det en jättefin plats, men nu kommer de igen och det blir 1-0. 1-0. Sielläkin kovin vaihtelevasti väistäväkin ollut vaivoja tässä kauden aikana. Kaukkua Kätämaalin edustalle ja ruokkii erinomaisesti Jaime Morenoa. Björna chansar förbi, har han fart till det och det blir scoring! Nej. Jo. Det blir faktiskt scoring. Maalipotka kenties tästä tilanteesta. Takatolpalle tulee, siinä on seuraava paikka ja pallo on maalissa. Jaime Moreno maalipörssin kärkeen siirtyy tällä osumalla. Nyt sillä jälleen hyvin pallo on tolpassa, mutta sitten se pallo menee maaliin. Jaime Moreno. Tässä nostaa pallon boksiin, se kippoo kahden kuppelaajan kautta Jaime Morenolle. Nyt Murilon jalasta pallo tulee hyvin ja sinne se pomppii! Ja se pomppii lopulta maaliin! Onko se Jaime Moreno? Ja Murilo voittaa tilanteen. Hassuttaa Selanderia, korkea keskitys. Sitten ai mikä maali! Jaime Moreno iskee toistamisen ja... Kiimatta ehdi, Vanion pään pidempi avaus Morenolle. On ihan hyvä mallinen Moreno! Nostaa pallon yli Kalun luodin.
Ja Siko tulee tasoihin peli. Keskitystä matkaa maalille kyllä kuitenkin aika paljon, niin sieltä ei suoraan keskitystä vaan sinne kulmalle pistetään ja sieltä sitten pallo myöskin maaliin. Upea vaparikuvio SJK:lta ja Jaime Moreno liikkeelle. Pallo varmasti vasempaan avakulmaan. Rankkari. Moreno. Ja Siko 2-0 johtoon. Moreno pistää liikkeitä. Moreno lähtee vauhtiin ja sijoittaa pallon oikeaan nurkkaan. Tästä tulee 1-1 tasoitus. 70. peliminuutti. Moreno to make it 3. Saved by Brathwaite. Second chance, Moreno. No mistakes this time. Moreno vastaan Virtanen. Ja Moreno pistää pallon maaliin. Nätisti saa hänättyä Virtanen. Jaime Moreno varmasti tällä kertaa keskelle maalia. Laidalla on Moreno. Ampuu pallon nyt kyllä tyylikkäästi yläkulmaan ja Jaime Moreno. Kirjaimellisesti, että älä käytä käsiäsi. Kaske pääsee nyt siinä pelin jälkeen vetopaikka ja Siko jo. Sofia vaan siinä laitettiin kaikki heti peliin, keskitys tulee siihen. Pääseekö Jaime Moreno siitä kääntymään? Pääsee. Ei pääse kuitenkaan laukomaan. Chippaa pallon sinne ja Babacar Fati painaa pallon sisään. Jaime Moreno tarjoilee ja Fati Kauppa tällä kertaa keksii taas se matala pallo. Nyt se löytää Jaime Moreno siltä taustalta. Moreno katsoo kohti maalia. Vielä päättää syöttää. Ja sieltä tulee 2-0 maali. Izquierda para Talavera, Whitman que va a centrar, pelota en el área, solo para pegarle al arco, buen remate al arco. Vielä kentällä lähtee Kemppaisen keskitys. Moreno puskee, mutta puskee ohi maalin. Ja Markuts. Acuna. Long range effort. Spinning shots. He's parried over the top for Acuna. Keskitys tulee Vitosen viivalle ja siellä on Moreno, mutta Umare estää 2 otteeseen. Yli. Näin tulee Siko seuraava tilanne. Jaime Moreno pääsee ampumaan aputolppaan. On lähellä Siko. Radetski. On siinä ball from Radetski on stolpen. Pytissään takaviistoon hyvä syöttö. Moreno laukoo ja siinä on lähellä jopa se maalisyöttö käytännössä ensin. Fuera de lugar, Nicaragua yo el partido, el cabezazo. El cabezazo. Kenttä puoliskolla Fati. Moreno 2 maalia tänään. Saako jalkansa vapaaksi? Kyllä saa. Pääsee sinne kääntymään vasu. Jo Karjalainen miestä rynnistää sitten sinne maalin edustalle. Moreno on siinä sitten. Kuitenkin Kaska, Karjalainen ja Moreno boksista. Moreno tekopaikassa. Moreno laukoo, mutta maaliviivan tuntumaan. Alempaa. Uudelleen Hannola. Pasuri vapaaksi, keskitys tulee hyvin siihen Vitosen viivalle. Moreno pääsee puskemaan ja Lepola ottaa. Here, Medina through the middle. Moreno cuts through 2. Moreno wide. Nyt sitten Aukio ja kautta se pomppaa Morenolle. Ström menettää pallon. Rojas nyt on paikassa. Siko pallo pamahtaa rimaan. Olipa lähellä. This is a great ball. Moreno, well-timed run. Moreno across. Easy post for Pereira. Pääsee keskitykseen väliin ja Arcelo purkaa. Moreno on näitä kyllä hyvin voittanut yksin ja käytännössä 2 pelaajaa. Moldsmith to Moreno. Moreno goes down. Set piece opportunity here for Los. Pelitapahtumia. Ndiaye vastaa Moreno. Moreno väkisin ryöstää pallon ja Ndiaye. Moreno. Hiiko osuu pallo käteen. Aukio ja sitten siinä. Hyvä pudotus Strengiltä. Arciero. Syöttö Morenolle.
Moreno saa sitten todella kovaa. Enää paljon aikaa jäljellä. Kabashi menettää pallon. Tässä on Linkin tulee laitapakin tontilta hyvin keskelle. Sarpei nyt menettää. Moreno hanastaa pallon niskaltaan. Sieltä Benjamin Remstille, joka pelaa viereen Guillermo Moraesille. Täältä kuitenkin prässätään pallo pois.